Moi! Ja tervetuloa Cocktailin pariin. Tänään meidän sunnuntai-jaksossa tehdään kuinka osassa Cosmic Nautings. Kosmista hyvää. Tää on tämmönen lukijaresepti. Ja että mulla on aineet siihen, toteutetaan se, kokeillaan. Ja helppo tehdä. Aineet löytynee joka kotoa. Katsotaan miten se tulee. Kremli kassista, mustaherukka likööriä. De Kuyper valmistaa sitä sitten on, olisiko toi siis se Dijonin, se kassis, semmoinen oikein sokerinen likööri. Alkosta löytyy ainakin. Kointyötä, hyvää triplisekkiä. Karpala mehua, käytän nyt Rainbown. Mä itse asiassa, mä silloin Cosmo, siinä mun Cosmo-videolla, mä puffasin tätä, puffaan edelleenkin. Tässä on hemmetin hyvä, siis täysmehon pitoisuus 25%. Hintalaatuisuudet täsmää hyvin. Ja sit koristellaan vähän muontalla pakasta puolukoita ja pikkasen vadelmia. Ja koska vastavärit on kivoja, niin käytetään vähän limerengasta tuohon joukkoon. Ja rakennetaan tämmösen isohkoon lasiin. Tämä tulee aika paljon niitä aineita. Tässä sanotaan näin, että jos on lyhyt lasi, niin ei mehua riitä kauheasti. Niin käytetään vähän tämmösen isompaa tumbleria. Ja reseptissä sanottiin, että 5-7 jääpalaa, niin mulla nyt on, onko mulla 6 tuossa, katsotaan. 3, 4, 5, 6, mennään 6. Ja tässä vaiheessa mä lisään jo mun koristeet, ainakin nämä puolukkaparannat. Eli kassista 4 senttiä. Tämä on siis hyvin makea juoma. Tässä on siis 2 likööriä ja sitten tämmönen hapan mikseri. Toimii silti hyvin semmoisena hyvänä balanssina. Ja 3 senttiä kointyrätä siihen päälle. On siis rakennettu juomaa sitten huomannet. Ja topataan kaivoa mehua. Tämä on oikeasti kiva värinen. Tykkään tästä nyt jo. Sitten tuonne pilli. Ja koristellaan vielä limerenkaalla. Sitruunan kuoripala toimisi tosi kivana. Tosi nättävissä tossa. Mutta mennään tämmöisellä limellä nyt. Siitä. 1 Cosmic Nautings. Katsotaan. Has the prophecy been fulfilled? Mä dikkaan tästä. Tässä on oikeesti... Okei. 7 senttilitraa makeata likööriä yhteensä. Mut sit sulla on tää hapamikseri. Niin... Ne menee silleen niinku näin. Ja tää on hyvä. Hyvä lukijaresepti. Ai että. Toimii. Nyt on niinku nautingissa. Kiitoksia. Kiitoksia.